Mä pidän en solmioo, mä vedän vaimo kolmioon. Mä pidän en solmioo, mä vedän vieduvin kolmioon. Mä kiiselit tarjoan vaimolle, kiiselit tarjoan vaimolle. Mä heitän kiiselit tankkiin, di-di-di-di-di. Mä rykäsen kolmioon, voimatyönöllä kolmioon. Kilometriä vaan tullut, 660 000 ja mersu jauhaa. Tuommoiset Preikon matot ostettu kanssa. Preikon matot hankittu ja vittu mersu ei ku jauhaa, ei ku kohti kolmio mennään, ei ku kohti kolmio, vaimon kolmio tässä ollaan matkalla. Kolmio lähestyy ja mersu jauhaa. No niin, tänä iltana on sitten mulla tämmönen venäläinen sihteeri Natasa. Vaimo ei katsonut, niin tämmösen Natasa hommasin tänne illas. Niin vähän vaihtelua. Sihteeriä. Tuosta lähti. Motskari käynti.